2018 ostin ensimmäisen Mirka Leroksen ja melkein voi sanoa, että ensimmäisen työmaan jälkeen niin mä rupesin päivittämään kalustoa Mirkaa ja siitä päivästä lähtien niin voi sanoa, että me ollaan oltu täysin mirkalaisia. Me ollaan erikoistettu pelkästään kipsilevypintoihin. Työntekijät menee suoraan kotoa työmaalle ja niitä palvellaan sinne kuin maajoukkueen pelaajia. Eli niin kuin maajoukkueen pelaajat menee sinne pukutilaan, niin siellä on kaikki valmiina. Ja samaten toimii meidän työntekijöiden osalta, kun ne menee sinne työmaalle, niin me ollaan toimitettu sinne materiaalit ja me ollaan toimitettu sinne myös kaikki työkalut. Suurin syy se, että minkä takia me myös Mirkan laitteita käytetään, niin on ehdottomasti pölyttömyys. Mutta sitten myös se työn helppous verrattuna muihin tuotteisiin. Ja ehkä se, että miten se oli painotettu, se koko Mirkan laite, että meillä pystyy hennoimmatkin lyhyet maalarit hiomaan sillä isoja kattopinta-aloja ja käyttämään sitä päivittäin. Ne jaksaa tehdä sillä töitä. Meillä on se 40 konetta nyt ja meillä on kaikki koneet edelleen käytössä. Ja yhtään konetta ei ole poistettu sen takia, että se olisi hajonnut. Viime vuonna esimerkiksi tehtiin yli 700 asuntoa valmiille pinnalle. Jos keskeytyy se työmaa, niin sieltä häviää se tehokkuus heti. Ja meillä onkin sellainen sisäinen lupaus työntekijöille, että jos tulee laiterikko, niin puolessa tunnissa saa uuden laitteen tilalle. Ja Mirka on tavallaan osoittanut sen, että laiterikkojen määrä on ihan minimissä. Ja sitten kun se työmaa on valmis, työntekijä lähtee tietenkin sieltä kotiin, mutta meidän logistiikkaprosessi toimii niin, että meillä tulee henkilö, joka hakee sitten ylimääräiset materiaalit, jotka lähtee taas sitten seuraavalle työmaalle. Ja kaikki työvälineet tulee myös sieltä mukana. Ja ne tulee meillä huoltoon. Ja meidän huoltomies käy sitten läpi, ne pesee ne ja tekee tarvittavat huollot niihin, vaihtaa osia, rasvaa ja niin edelleen. Ja taas uudestaan mennään sinne työmaalle, uudelle työmaalle, niin siellä on välineet, jotka oikeasti toimii. Meidän palvelun lopullinen arvo syntyy siitä, kun me nähdään, että asiakas pystyy nauttimaan ja suorastaan huokuu tyytyväisestä siitä, että me ollaan saatu tehdä heille täydellisesti viimeisteltyjä pintoja. Se on se suola, millä me eletään ja jaksetaan kehittää ja mennä tasoittelulla eteenpäin.